Laviaan, mennään Karhijärven souturetkellä. Siinä Lavia. On sumu vielä. Juolla Lavias ja Karhijärven kierto. Sieltä lähdetään. Tässä on jätevedenpuhdistamo. Tämä Lavian keskusta on ihan tuossa terveysasema. Siitä lähdetään. Ja autoja peräkärryjä. On, oli sumua ja on vähän vieläkin. Ensi kertaa tässä järvessä ei olla ikä oltu. Nyt yritetään. Iltapäivällä rupeaa tuulemaan vähän, mutta nyt koitetaan pois siksi. Kukat kukkii. Orvoketet. Ei ole tultu kuin 10 metriä. Siinä on aika komias uvila, taikka onko se? Mikä on? Hiekkaranta ja pihaa paljon ja täysin tyyni. Siinäkin on laavu. Ne on ne muotis. Melon kanotti. Tuo saari, niin se on särkkä. Yksi mökki. Tästä ei näynyt yli, kun siellä on sumu. Kanarahan. Siellä on silkkiuikku. Sukelsi pitkä matka tuolta. Sieltä tulee joki, jokin joki. Siinä vasemmalla on kampisaha. Ja joki lasketaan. Me ollaan järven ihan toisessa päässä. Siellä näkyy lähtöpaikkakin vielä. Ollaan täällä nyt toisella puolella kuitenkin. Joku pari kilsa voi olla. Kanarahani huutella. Tuossa on kaksi lintua. Siellä on maatila. Kaulushaikara huutelee tuolla ruovikossa. Siellä on vissi suokukkoja tai koli. Me ruvetaan teelle kaffelle. Tää on kylmä kassi. Hiukan tuulivere käy, mutta vähän viileä vielä ilma on. Suokukkoille on valkokauluksi. Ne on Lappiin menossa. Siellä on vielä jäät ja lunta. Me tietää sen täällä ja sitten lähtee kosin pääse sitten. Jossa liminkaan voidaan pysähtyä. Siinä joku joukko tappele. Nyt ne läksivät pois. Tuossa menee. Kato oikein iso parvi. Ne yleensä tulee takaisin kyllä. Tuolta kiertää. Tuossa ne tulee takaisin. Ei tullutkaan. Tätä mä aion ihmettele kukaan. Nyt ne on siinä melkein kaikki. Siinä on. Kuvasta soirinti on tapella. Se on kun ne menee Lappiin, niin siellä on sit juhannuksessa saakka, niin yötä päivä soirin, kun ei pimiä tule. Uroksilla on homma. Siellä on maatila takana. Kyllä me kun tässä pikku ollaan, niin päästäis aika lähellekin. Mä olen joskus niitä paljonkin kuvannut. Arkistosta löytää. Ne on kattava kurku pitkänä, kyllä et rupea olemaan liian lähellä. Siinä on naara ja suurin osa.
tai puolessa suurin. Siinä on savustusuunikin. Siinä on taaja mökki, siinä on sit seuraava. Ei ne voi kukkasi. Asukka nukkuu vielä. On sunnuntai aamu. Koira on herä. Nyt on. Siellä on savusauna. Joo, nyt ollaan Karhijärvellä. Mä olen soutan joku kokkilsa ja ojoutu tee ja suakukoi nähty. Ja tästä tulee sinne luonnonsuojelualue pian. Nyt on tuulevire hiukan ruven käymään. Ilta puolet päivät on jo vähän enemmän ja iltapäivän lisääntyy, mutta meillä on, lähdettiin kiertämään niin kuin vastuunpäivä, että ollaan tuulensuoja puolella sitten tehtopäivä. Nyt kuullaan tämän metikko, tuossa oli paljon tätä matalikkoa. Kalatiirasia. Ja tuossa on se lentokka. Kalatiiraläksi. Se oli vasta tullut ja rupeaa pesimään. Siinä on aika erikoinen rakennus. Ei se ole ikkuna. Se on tämmöinen oleskelutila tuossa tuulensuojassa. Aika erikoinen. Kaikki olen nähnyt, mutta en ihan tuommoista. Siellä on mökki takana ja siinä on kaksi kerroksia. Siinä on ihan tämmöinen lasinen, hirsinen lasinen oleskelutila tässä alhaalla. Kaksi kerroksinen tuo. Sitten siinä on aittoja, nukkuma-aittoja. Rantasauna ja venevaka. Siellä on joutsenia. Siinä on joku nuorpari, kun ei pesi. Tässä on nyt sitten tämä luonnonsuojelualue ilmeisesti, tämmöinen iso ruovikko. Siinä on varmaan monennäköistä joutsenpesiä ja monttala ja muut linttu. Me oikastan tuosta sitten. Siellä on saari lähes keskellä järvi. No joo, nyt päästään tässä. Tässä on tämmöinen 2 kilsa sähköavusteinen. Siinä on aurinkokenno, pitäisi larat, mutta ei nyt vielä ole pistänyt edes kiikko. Se on ihan alkusoitto ja on pilvistä. Ai, vähän viileet, ei mitään kuumaa. Siinä on maatila näköjään selvästi. Siellä on vanhaa ja kivinavetta. Tällainen. On siellä iso talo. Siinä on vaahtera ja tervaleppä ja siinä on aika jyrkkä ja sitten takana on pelto. Siinä saattaa olla kiven kärkulua hiukan kauemmaksi. Kalaloki, niitä on joka järve, Inarissa. Se ajelee kiven kanssa. Mahtaaks ajat sitä päin? Täällä ei ole mökkejä lainkaan. Siinä on tuollainen pieni saari. Siellä on sitten iso ruovikko. Mennään aurinkovoimalla. Siellä ei otsenne menevä. Kanaraan. Täällä on pitkät matkat, ei yhtä mökki.
siellä on tuommoinen kivi, niin kuin pyramiini. Aika erikoinen. Jäkälä, siinä on mökki takana. Siellä on järven toinen pää, mutta siinä on saareen vielä eri, se ei näe. Mutta tuuli tyyntys mukavasti ja pilvet on vähentynyt, rupeaa aurinko jo puoleksi paistamaan. Samalla varma lämpö. Olla nokkamaassa. Siinä on mökkei vähän. Ja on siellä oikein vakituinen asukaskin. Sieltä rupeaa näkymään nyt järven toinen pää pitkä. Ei ole näkynyt. Tästä on vielä varmaan 5 kilometriä ainakin toisen päähän. Mutta on varmaan enempikin. Nyt rupeaa aurinko paistamaan ja tyynnys saman tien. Siinä on laavu. Siinä on tulipaikka edessä. Tässä on sitten semmoinen paikka, juu. Ilmeisesti niinku yhteinen. Tämä on yhteinen ranta. Jossa luki, että täällä on semmoinen laavu. Tuossa on tämmöinen venelaskupaikka ja jotta on prykähomma. Tämä on, mä luulen, yhteinen ranta. Joo. Eli se olisi käytössä, mutta ei me nyt tarvita laavua. Isäntä koton koviiri. Siinä on joku tämmöinen mänty, erikoinen hiukan. Lapsi, onko siinä auto ja vehke? Siellä on kans koton. Tässä rupesi nyt olemaan mökkejä. Siinä on vähän niin kuin matalikko tulos. Siellä on. Ne on säännöllisiä välein nämä loki. Siellä on pesä jo. On kiven päällä pesä jo. Se hauto siinä. Kyllä se on veneihin tottuneen se. Siinä on hienot kurjat, tommoset linnut tehty tuohon pihaan. Kuvaus ja ajo ei oikein onnistu samaan aikaan. Meinastukka muonio, kolari. Kaikki nukkuva vaikka on puoleen. Siinä on hiekkaranta. Siellä on saari ja mökki tietysti. Siinä on kivejä, että saa näkin nyt päästä, kun me tästä läpi ilman kolisemaan. Me ollaan kiertämässä Karhijärvi ja aurinko rupesi paistamaan ja tavatti henkilö. Se on vähän täältä päin kotosi, mutta on Helsinki erehtynyt ja nyt viette lomias ja kuulla kuulumisi. Joo, Karhijärvi on toista 10 kilometriä. Pitkä ja sopivasti mökkiasutusta ja paikallista asutusta. Joo, se on tuo. Kiva paikka. Matala järvi, mutta kaunis. Onko kalaisa? On kalaisakin. Niitä on 52 metriä merenpinnasta ylhäällä, mutta sitten tämä säännöstely, niin ei tämä... Joo, tuossa toi vanhempi polvi sanoi, että vettä on ollut silloin ennen säännöstelyä, niin sitten on ne peltojen... tasolla, että näitä on ollut kaikki merenpeitossa. Aha, se on niinku laskettu. Joo, silloin tää on niinku paljon isompi tää järvi silloin ennen säännöstelyä. Joo, joo. Kun nyt on enempi toisinpäin, että nyt on nosteta. Niin. Taas et umpeenkasvun tähden ja niin, Koskeljärvikin, Inerjoel, niin väkisin 1,5 metriä. Joo, hieno järvi. Joo. Kylläkin tuli. On tuossa varmaan niin maanviljelykselläkin ollut vaatimuksia sitten siitä järven laskusta, että on saatu peltoa enemmän. Niin juu, kyllä se on. Aikoina 100 vuotta aikaa ja silloin laskettiin melkein kaikki järve. Joo. Siinä on joutsenen. Nuorpari ei ole vielä pesinyt. Siellä on maatila takan ja rantasauna eräs. Siellä on tämmöinen kello, vellikello katolla. Nyt aurinkolataus käy hyvin. Siinä on paljuja, puljuja, kukkasia.
lippu lakas liehumasta, kun tyynnys, ihan tyyni. Ja aurinkokenno lataa akku enempi, kun keretään kuluttamaan. Mikäs yksi lappene iso? Siinä on niinku iso laavu. Se on aika erikoinen. Kaikki mä olen nähnyt. Siinä on talo takana ja sitten on niin kuin iso laavu. Siinä on tämmöinen olohuone, järvimaisema. Hieno paikka siinä. Täältä näkee. Tyynejärvi, se on aina tyyni täällä. Mä luulen. Tuolla on yksi kivi nyt, kaksi kiviä. Kalalokkihauta. Kivi menee lujaa. Aha, hän läks pois. Tää on nyt paljon kivisempää. Kun tuo pääset, nyt ei tuo tarkkanas. Ettei kolis. Siellä on kurki. Kaksi kurkia. Siinä on ilmeisesti pesää. On haurona vaihto. Nyt se meni pessä. Haurunna vaihto, siinä on pesä, kurjen pesä. On niin kuin peilityyni ja siellä on mökkejä.